Aspegren levittelee käsiään kuvaruudun etureunasta, miksi hänelle vaihdeta puolta. Rojas vasemmalla jalalla keskittää, Jervis pääsee jatkamaan vaikeasta asennosta. Jatko menee kuitenkin selkeästi ohi Callum Wardin vartioman maalin. Breitenmoser tulee keskustaan. Hieno syöttö maalin takatolpalle, mutta sinne ei kuitenkaan. Noah Pallas aivan yletää. Hieno hyökkäys vierasjoukkueelta. Upea on tuo Breitenmoserin syöttö, mutta aivan ei Noah Pallas vasemmalla jalalla tähän palloon yletä. Tästä kantista nähdään lähietäisyydeltä. Maalivahdit toistaiseksi aika lailla vailla töitä. Ei ole nähty laukauksia kauempaa, eikä läheltä. Nähdäänkö semmonen nyt, kun Liimatta tulee. Pelaa hyvin sinne nyt Pallakselle. Pallas vielä viereen. Lopes ei kuitenkaan tähän palloon ennätä. Siikolla paikka kääntää vastaan. Siellä nyt on SIK-pelaaja muuten kentän pinnassa 16 alueen sisällä. Ja Hannola pelaa pallon sivurajan yli. Ja huolta toimenpiteet. Hetemain. Breitenmoser kääntyy hyvin, lähtee pallon kanssa etenemään, lähtee laukomaan kauempaa ja se putoaa aika ilkeästi Uusitalon kannalta. Menee kuitenkin lopulta yläriman yli. Selander, hyvä pallo sinne karjalaista kohti. Samankaltainen syöttö siinä kuin Breitenmoserilta aikaisemmin tällä jaksolla. Hannola. Aspegren kaukua. Kaukua Aspegrenille. Felipe Aspegren pelasee veren Jervisille. Alema Rainen tilanteessa mitään väärää. Näytti kyllä siltä, että Jervis lähti hakemaan laukausta. Tulee vasemmalta. Floro matalaa palloa eteenpäin. Seuraavaksi maita pitkin viereen Lopesille. Lopes, hieno nosto Florolle. Floro vielä kääntää kohti Uusitaloa. Uusitalo torjuu eteensä. Aspegren siivoaa pallon sivurajan yli. On torjunnaksi. Rojas on näissä erinomainen, liukuu tilanteeseen, liukuu puhtaasti ja voittaa pallon. SIK:lla hyökkäys käynnistyy. Rojas. Rojas keskittää kaukua, mutta ei pääse jatkamaan toivotulla tavalla. Erinomainen pallo siihen pelataan, mutta nyt käy sitten kaukualla vähän huono tuurikin. Breitenmoser. Floro on viristänyt tätä oululaisten laita pelaamista. Breitenmoser lähtee laukomaan kauempaa. Uusitalo torjuu eteensä ja paikalla Rasmus Karjalainen ja Oulu 1-0 johtoon. Se oli kyllä vangittavissa tuo pallo, mutta Uusitalo torjuu eteensä ja paikalla Rasmus Karjalainen ja Oulu maalin edelle Seinäjoella. Rasmus Karjalaisen kauden 7. maali. Tässä vielä Breitenmoserin laukaus. Uusitalo torjuu eteensä. Ja kärkkäämpänä irtopallossa on Rasmus Karjalainen. Urallaan SJK:takin edustanut PS Kemissä. Kunnolla veikkausliigatietoisuuteen aikoinaan itseensä pelannut Karjalainen teki paluun laivaston sinisiin. Breitenmoser. Karjalainen kääntää maalin edustalle. Dunwoody ajaa itsensä pieneen rakoon, menettää pallon. Kallinen laukoo Uusitalolla vaikeuksia tämänkin laukauksen kanssa. Nyrkkelee pallon eteensä. Breitenmoser. Lopes. Hyvä syöttö boksiin. Rafael Floro kääntää vielä ja hyvä torjunta Uusitalolta.
Loistava torjunta Uusitalolta, Liimatta ei pistä palloa maaliin. Jatketaan Oulun kulmapotkulla. SIK selviää vielä tästä. Siinä olisi ollut aikamoinen sauma 2-0 maaliin. Erikoistilanteella kuitenkin jo hommat jatkuu. Uusitalo pomputtaa palloja vielä elämään. Lopez laukoo. Oululaispelaajat viittelevät käsivirheen perään. Alemara ei sellaista näe. Laukaus sitten minne painuu yli. Liimatta. Selander. Hakee syötön siihen keskelle. Sieltä lähtee karjalaisen laukaus. Uusitalo näkee tämän hyvin ja venyttää itsensä vedon tielle. Tästä kulmapotku liikkeelle. Koskela puolustaa tilanteen todella hienosti. Miestä on 16 alueen rajalla. Nosto tulee. Uusitalo edelleen tilanteessa mukana. Epuka! Mutta Epuka siinä pallottomassa tilanteessa häiritään. Ja näin alkaa kolmas lisäminuutti olemaan täyttymään päin. AC Oulu etenemässä Euroloppu-turnauksen välierävaiheeseen. Left shoulder, Rico! Ja tähän päättää Mohamed Alemara tämän ottelun. AC Oulu voittaa Seinäjoella 1-0 Rasmus Karjalaisen maalilla. Ja SIK:n kausi päättyy tähän. AC Oulun pelit jatkuvat Euroloppu-turnauksen välierävaiheessa. Välierät pelataan lauantaina. Yleisö poistuu Oma SP-stadionilta pettyneenä. Kotijoukkueen pelaajat ovat pettyneitä.